Ekologinen septi ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Ja torvihan Carrefour sitten. Hyvältähän täälläkin näyttää. Paljon langustiinut ruudat. Siinä on liha ja... Jees, täällä ollaan Villen ja Arjan. Piti oikein miettiä, että kumman Villen tiluksilla. Meillä on oikeasti kunnon lihafiistit täällä. Kattokaa tätä lihaa. Kunnan härän suletoni. Aika kiva rasva täällä. Ja tää paksuus. Ja tässä on toinen kaveri. Eli lihaa on. Ja ihan varmuuden varuksi hankittiin vielä kolme tämmöstä pikkasen ohuempaa ulkofile päästä. Se on, toikin on niinku Antrecon nimikkeellä toi myytiin, mutta se on sieltä enemmän ulkofileen puolelta. Toi kyllä ihan selkeästi otettu. Tällä kertaa me nautitaan Ribera del Dueron alueelta porttia, Robleviiniä. Tää on tämmönen kiva, helposti juotava. Noin 7-8 euroa maksaa täällä Espanjassa. Vähän riippuen paikasta, mistä ostaa, mutta... hedelmäinen, mutta sitten tässä on kiva semmoinen pikkainen suklaaseen vivahtava jälkimaku tai loppumaku. Oikein jees. Ja ihan hyvin toimii niinku tommosen liharuuan kanssa. Sitten vähän padrinoja, vihreitä pikkupaprikoita. Näitä grillataan ja sitten sen jälkeen heitetään, kun ne on grillattu oikein semmoiseksi hyvä, saa pinnat sinne, niin sen jälkeen otetaan ne veke, laitetaan oliviöljyä, missä on suolaa ja sitten vähän valkosipulia. Marinoidaan niitä pikkasen, ne on kivois näkee, siis semmosia ihan niinku, menee ihan tapaksista vaikka ennakkoonkin, jos teillä on joku tämmönen grillihomma, niin niitä voi vetää. Itse asiassa varmaan tehdään, mä en ole ihan varma, meneekö nää nyt sillä, koska naiset tekee tuolla alhaalla sitten salaattia, meillä tulee tosi, siellä on kikhernettä, siellä on noita artisokan sydämiä grillattuna tai paistettuna ja kaiken näköistä herkkuu tulee sieltä osastosta, että Sanna ja Arja on siellä loihtimassa niitä. Ville tässä virittää jo meillä hiiligrilliä, meillä on piippu sytytin tossa ja sitten on kunnon hiiliä, Marabu Premium Camera Quality hiiliä lykätään sinne ja grilli on just sen kokoinen, että me saadaan justiin pihvit mahtumaan sinne. Ja aurinko alkaa muuten paistaa. Meillä oli äsken live-lähetys, moottoriturvat matkalla, jakso 8 live-lähetys. Tässäkin videolla pakko vielä kiittää, että nythän on 20. päivä lokakuuta ja eilen perjantaina meillä tuli 5000 kanavan tilaajaa. Ja Jos tätä videoa katsotaan vaikka muutamien vuosien päästä, sitten kun meillä on vaikka toivon mukaan 10 000 tai enemmän tilaajia, niin hauska muistaa, että tänä päivänä voidaan vaikka juhlistaa tänään sitä tilaajamäärääkin, mutta hei, meillä aurinko alkaa paistaa. Mä siinä live-lähetyksessä sanoin, että nyt vaikuttaa siltä, että aurinko ei enää tänä iltana paista. Pilviharrassa tuli, mutta kuinka ollakaan, täällä on aurinko armas ja sehän siellä mollottaa ja alkaa taas meitä lämmittää täällä. Tää on semmonen, mitä mä sanoisin, 22-24 astetta lämmintä. Auringossa tietty pikkasen lämpimämpää, mutta toi tuuli vähän viilentää, mutta kyllä tässä pärjää. Ei tarvii ihan palella. Hei, Ville on ollut tässä meillä hiilimestarina ja meillä on tosiaan hyvä hiilos tuolla ja nyt laitetaan näitä vihreitä paprikkoja sinne. Nää me oikeastaan heitellään ne tonne vaan ja levitellään nää tonne. Ei näistä kummempaa. Näähän ei kauaa tos vanhene. Vedät sä ihan avolla vai pannaaks kantta? Ei, vedetään ihan avolla. Ihan vaan avo. Idea on niinku saada
mun mielestä näihin vaan niinku pinta on kiva. Kiva väri semmonen. Jos jotkut on, jos olette kattonut sitä meidän kesän reissu 2.0 sarjaa, siellä oltiin Tumpin kanssa grillaamassa poltettuja porkkanoita, niin näissä on vähän niin kuin sama idea. Nyt me vaan niin kuin poltetaan paprikoita, mutta nämä tulee aika nopsaa täällä nyt sitten tämmöisessä hiiloksessa. Siellä alkaa olla hiilos taas iskussa ja nyt me nostetaan se grilli riittelä. Ja nyt me ollaan saatu Bruno Harjalla ja Villellä. Hän on tämmönen mahtava Rottweiler kaksikko kuin Bruno ja Alma. Ja nyt on Bruno kyseessä. Semmonen ihan vaan leijonan kokoinen oras rotikka. Me tehdään nyt sillain, että me laitetaan tehdään näin päin. Pannaan hiilet tänne vasempaan laitaan. Ja lihat oikeeseen laitetaan. Ja me laitetaan nää epäsuoralla lämmöllä tosiaan nyt. Tohon noin ja täältä otetaan lihat. Sanotaan, että nää kaksi big boys sinne näin ja me laitetaan kohta mittari sinne. Lyödään luukku kiinni. Ei lyödä, kun siirretään vielä vähän. Tämä mahtuu. Jees. Jatketaan grillailuja. No niin, 48-47 lihoissa lämpötilat otetaan tästä mittari irti. Se on oikein sopiva. Ja nostetaan tuohon. Noin ja seuraavaksi me otetaan sitten täältä anturit irti. Ja aletaan laittaa näitä tonne hiilosten päälle, että me otetaan niihin sitten kunnolliset pinnat tosta. Laitetaan toi noin päin, niin toi luu suojaa vielä itse lihaa, niin se ei ylikypsy. Ja tossa se saa sitten rauhassa. Siinä niinku rasva on nyt selkeästi kato pudonnut pihveestä tohon uusille hiilille, niin se vähän liekittää ja saa liekittää. Nyt me vedetään avo pinnalla ja avo liekillä. Me saadaan oikein niin kuin hyvä pinta siihen, niin kuin semmoinen makupinta niin sanotusti. Rasva saa palaa. Rasva tuo siihen makuun tosi paljon. Ja tarkoitus on, nämä on aika hyvin riipotettuja, ainakin mitä me nyt katsottiin niin kuin noista lapuista. Mitä myyntitiskissä oli, niin idea on jättää nämä niin kuin ehkä jopa tavallista astetta raaemmaksi. Jos me leikataan luista irti tämä, ja sitten jos joku haluaa sitten vielä vähän kypsempää, niin se voi sitten tuohon tulla vähän omaa suikaletta paistamaan vähän kypsemmäksi, mutta idea on se, yleensä mä tykkään ainakin, että jos on dry age liha, kun sieltä on jo, puhutaan vaikka noin 30%, riippuen kuin paljon sitä on niin kuin raakakypsytetty sitä lihaa, niin se menettää sitä sieltä sitä lihasnestettä. Ja mun mielestä kuitenkin pihvin yksi
tehtävä on, että se on myöskin mehukas. Ja jos sulla on oikein dry age, ja sit sä vielä sen grillaat siihen niinku, tämmösen niinku, ei dry age lihan lämpötiloihin, niin se, sen jälkeen se voi olla äkkiä niinku kuivan makuinen, vaikka jos muree ja näin, niin mä tykkään, että se pitää saada olla niinku, että siellä on niinku mehukkuutta. Ja siäkin on komeet. Tällaista näin. Mä suolattiin ja pippuroitiin, niin täytyy muistaa, että näin paksuus lihoissa, niin tämmönen, niin se on ihan pintamauste. Et sitten kun me leikataan ne siivuus, niin sitten kärkisuola ehdottomasti jokaiseen lihaan sitten. Ja jokainen laittaa sen oman maun. Ja nyt laitettiin nämä meidän lisäpihvit tähän näin. Ja nostan tämän meidän pienemmän suletoni niin tuohon kaveriksi vielä. Niin vaan ihan näytille, että näette ja tämän toisen, että kuin isoista kavereista näistä kahdesta ekasta oli kyse. Ja nämä on kuitenkin ihan tämmöisiä noin 200 grammaisia pihvejä. Niin nämä on niinku tällaisia jäätäviä jötkelöjä nämä. Nyt ollaan päästy tänne niinku lihan ääreen ja katsotaan mitä saatiin aikaiseksi siellä. Oli aikamoiset liaskat käymässä ja se on se ideakin. Ja tosta me otetaan toi luu, saadaan luu irti ja täällähän on noita isot leijonat niin sanotusti, ketkä varmaan nauttis näistä. Sitten tuolla on vielä pienet rasvat ja me katsotaan nyt sitten, mä vähän trimmaan näitä ylimääräisiä rasvoja, että sitten ne, ketkä tykkää nauttia niistä, niin ne saa vielä nauttia näistä ylimääräisistä rasvoista, mutta toi me heitetään noin ja tästä me lähdetään sitten katsoa, että minkälaista me onnistuttiin siinä. Tuommoista roseeta. Pakko sanoa, että ehkä meni pikkasen yli oman maun, mutta kohtahan me se nähdään, kun me maistetaan sitä, että katsotaan mitä tuo toinen kaiffari on. Että onhan tää nyt kuitenkin kiva rosee, mutta nythän riippuu siitä, kun me ei oikein tiedetty oikeasti sitä, että mikä tää oli tämän raakakypsytystaso, niin mutta otetaan tosta nyt maistia. No maku on tosi hyvä. Se, kiitos ton hiiligrillin ja kaikki rapsakuosmat. Valitettavasti tää ei oo kyllä mikään ihan jäätävän mureeliha, että tää kyllä joutuu vähän hampaata käyttää. No. Välillä elämä on tämmöstä. Otetaan tää toinen käsittely nyt ja otetaan täältä liha luusta irti, noin. Täällä on vielä tää päätykaveri. Ja tää oli se rasvasempi kaiffari. Ja ainakin se, mitä nyt tähän heti veitseen niin kun tuntee, että tää niinku now we talking. Huomenta. Metrin jälkeen aja liikenne ympyrään ja poistu toisesta liittymästä. No niin. Eli maanantai 20.
eli kolmas päivä. 7.30 kello ja hei hei, Torrevieja Punta Prima. Kiva viikonloppu kaverien kanssa täällä ja grillaatiin ja kaikkea. Näin. Aja liikenne ympyrään ja poistu toisesta liittymästä. Ja. Matka jahtuu kohti Fuen. Kyllä me ajetaan. Fuge odottaa meitä siellä lämpimänä, ihanana Fuengirolana. Selvä homma. Poistu toisesta liittymästä. No katsotaan, joo. Kyllä me ajetaan. Joo, täällä tullaan, siis meidän reittivalintahan oli tää rannikko täältä Almerian ja Nerhan kautta sitten tonne kohti Fuengirolaa ja Capopinoa ja matka olisi 170 kilometriä Fugeen ja tunti 53 navin mukaan vielä mentäs, kello on nyt 11 ja tätä vuoren rinnettä. Nythän tuo Almerian seutuhan on yhtä kasvihuonetta ja niin kuin tuossa nyt nenä edessäkin. Nyt tullaan itse asiassa Granadan provinssiin. Eli mennään vaikka täällä laidassa ajetaankin. Niin ennen kuin tullaan Andalusiaan sitten. Niin. No, mutta tommosia kasvihuonesysteemejä täällä on niin kuin pitkin, niin kuin nyt tuossa vuorten rinteellä näkyy. Ei mitenkään kauhean kauniita, mutta semmosia ne nyt on. Muuten on ihan maisemat kohdillaan kyllä, jylhät maisemat. Karua, mutta kaunista, niin sanotusti. Se ollaan kuule sillain, että Malaga on tässä vasemmalla. Ohitetaan Malagaa justiin ja matkaa ei enää ole kuin sen 40 kilometriä Capopinoon. Ja täällä on tämmönen pilvipoutainen. Capopinossa oli kuulemma satanut tänään. Mielenkiintoista tähän, minkälainen keli siellä on. Lämpö on 20 astetta, että ei nyt mikään helle, mutta ihan jees. Klassinen laskeutuminen Fuengirolaan on alkanut. Yep. Kiinnittäkää turvavyönne, naiset ja herrat. Saavumme Fuengirolaan. Edessämme siirtää Fuengirola ja sen satama.
Kyllä, ja lämpötila kohonnut 23 asteeseen. Ja itse asiassa kun laskeudutaan tuohon alas, niin on vielä lämpimämpää. Ja samoin myös polttonesten valo syttyi päälle, dieselvalo, rangea 80 kilometriä. No sehän riittää. Riittää juurikin hyvin kabopiinoon asti. Sanotaan nyt tästä, mitä se näyttää. Tämä on se kohta, missä mulla aina tulee semmoinen fiilis, että jes, mä oon kotona. Ja kyllä se näyttää nytkin samanlaiselta. Se on niin hienoa. Niin, meidän talvikoti. Meidän talvikoti, ja tässä on niinku tää vuoristot ja tää monimuotoisuus ja kaikki tää meri ja mikä tässä näkyy, niin tää on vaan jotenkin niin käsittämättömän hieno. Kuvaan vähän tonnekin päin, jos näkyis tota satamaa tuolla. Ja eipä niitä taida paljon näkyy. Näkyyhän niitä just niin paljon kuin mäkin näen tästä. Taloja on tullut taas jotenkin lisää mun mielestä vuodessa. Tuossa on joku tämmönen tasainen kohta, mitä tuohon tulee. Rakentaa tähän. Siinä on, kato, siinä on tullut kävelytiet ja kaikki siihen. On, kyllä siellä tulee. Oho, on tää hieno. Nyt näkyy tuon ihana satama. On tää hieno. Ai ai. Kiitos Fuengirolla, kun oot vielä täällä meitä varten. Tästä sillaltahan lähtee sitten tämmönen 5 kilometrin pituinen keskinopeusvalvonta-alue. Tiedoksi vaan, ja 80 on nopeusrajoitus. Tässä on moni saanut muistutuksen ylinopeudesta. Nyt meillä ei ole pelkoa sitä, kun tää kaveri ajaa 10 alinopeutta tässä. Joo, capo pino, cambio de sentido. Täällä me ollaan. Kyllä, kyllä. Voisiko Kimi Fiveit heittää tässä? Ei ehkä voi kuin ajaa ja ohjaa, mutta noin virtuaaliset Kimi Fiveit. Joo. Yes. Tänne päästiin. Onpa hienoa. Me emme vielä päästy tonne sisään. Sitten siellä on joku kompletto kyltti siinä. Sitten me ollaan silleen, joo, katsotaan miten meidän käy. Kohtahan me se nähdään, että mennäänkö puskailemaan vai päästäänkö kämppärille. Puskailemaan vai kämppärille, se on hyvä kysymys. Ei ainakaan kyltti kompletoa, että kyllä siellä joku paikka meille on. Nyt sinne päästään varmaan, mutta täällä onkin vähän isomman luokan pehien venaa. Tässä toi yhdistelmä. Mä menen tuonne. Tällainen paikka saatiin sitten täältä Capo Pinosta. Ja saadaan tosiaan olla tässä paikalla nyt 1.11. asti, kunnes saadaan se meidän oma paikka sitten. Mutta ihan mahtavat löyty paikka. Täällä on nimittäin tosiaan viikonloppuna Halloween-juhlat. Ja ne on kuulemma niin suositut, ne Halloween-juhlat, että tänne tulee ihan Pohjois-Espanjaa myöten porukkaa tänne, tälle kyseiselle camping-alueelle. Ihan vaan sen takia, että ne on niin hyvin järjestetty ja näin poispäin. Täällä on hauskaa, että sen takia ne on niin suositut, niin niitä on sitten kahtena peräkkäisenä viikonloppuna. Että semmoinen tapaus. Sen takia meillä oli koko ajan tieto. Semmoinen tieto, että ei me voida olla viikonloppua täällä, mutta nyt saatiin, kun saatiinkin sitten koko viikonlopuksi paikka. Että hyvä fiilis. Just saatiin, nyt ei laiteta mitään telttoja eikä mitään muutakaan vielä tässä kohtaa. Että sitten vasta, kun saadaan se meidän oma paikka, mutta mennään ihan tällä markiisin voimalla nyt. Joo, tämmöstä. Hyvä fiilis. Ollaan perillä.